Teille rajalla, odottakaa käskyä. Pohjoinen raja-asema ryssien erikoisjoukkueen hyökkäyksen alaisena. Hinatkaa perseenne sinne äkkiä! Kuulitte mitä iso herra sanoi? Hypät jäpasiin ja antakaa virka-apu rajavartiolaisille. PST-partio tulee perässä. Kaikki tuli vapaa. Kaikki olkaa valppaina. Kaikki ajoneuvoon nouse miehistönkuljetusajoneuvo. Kaikki siirtykää suuntaan. Beemeli David 37. 3 valmis. 10. Ootan. 9 valmis. 11 valmis. RK95-seksi, mutta laitat eri nippaa. Valmis. 4 valmis. 5 odotan. 6 valmis. 7 valmis. 8 odotan. 9 odotan. 10 odotan. 11 valmis. Kello 11. Spetsnaps. Kello 12. Kaikki, menkää suuntaan. Puu. Kello 12. Kaksois. Kaksinkoo. PST-partiokin on onneksi paikalla, että ehkä me pärjätään tällä kertaa. Kontakti 9, hyökätkää T72. Kello 1, T72.
200. 12, pyökätkää T72. 7, pyökätkää T72. Kello 12, BMP 200. 7, maali BMP. BMP on hoidettu. Maali sotilas. Kello 11. Vihollisen sotilas 100. 7. Maali sotilas. Kello 12. Vihollisen sotilas 100. Kello 12. Vihollisen kohdallis 100. 8. Maali sotilas. Kello 12. Sotilas 100. 9. Pyökätkää KK-mies. 12. Pyökätkää sotilas. Perkele. 8. Kaatui. 9. Kaatui. Kello 12, sotilas 211, pyökätkää KK-mies. 4, pyökätkää KK-mies. 11, hyökkään. 4, hyökkään. 12, pyökätkää KK-mies. Sain sen. 7, avoitui. 4, ei. 7, maali sotilas. Kello 10, PSD-mies. 100. 4, maali, upseeri. Kello 10, upseeri, 100. Kaikki, menkää suuntaan. Pusikko, kello 2, 7, hyökätkää sotilas. 4, kaatui. Sain sen. Okei, nyt se meni läpi. Joo, sinne vaan triggeriongelma edellisellä kerralla. Tilanne ohi. Tähän ne ryssät oikein puhuvaa. Ei ole sen aamuisen jälkeen näkynyt ketään. Jaa, tuskin ne perkeleet sieltä luovutti. Se oli vaan tiedusteluisku. Mutta joo, kyllä se siinkoja pitää olla. Lähetämme sinne reserviläisiä apuun, mutta siinä tulee kestämään hieman. Honka, mieti tuo itko tuosta ja pidä huoli siitä, että kukaan ei pääse tästä läpi. Tai no, mä otan vielä yhdensi. Vielä kerran, pojat. Kisin taas vähän sattumanvaraisesti noin savutteet. Tuossa on myöskin äärimmäisen huonosti pistetty toi linnoite, koska se estää niinku tulitoiminnan. Mikä on ehdottomasti se, miten se pitäisi toimia. Ilosta kyllä. Niitä vaan tulee niinku hirveästi.
Ai just oli... Granaatti oli lentämässä, mä tallensin juuri ku... Kaikki ajoneuvoon nouse kuori. Kaikki menkää suuntaan puu kello 3. Kuitti. 1. Ammukset kaissa. 1. Aseistaudut suunnassa kello 9. Ota naapurilta ase. Tää ei taida enää toimia. Suoraan edessä vihollisen sotilas 100. Suoraan edessä vihollisen sotilas 200. Omat sais olla niinku juoksentelematta päin niinku yli niistä. Kuorottakaa jono. 1. Tuli vapaa. 1. Levy pyörimään. Valstris. Kaikki. Menkää suuntaan. David. Jussi. 3. 7. 1. Ammukset loppu. Naapuri otti kyllä melkoiset tappiot tosta taas. Mä en tiedä miksi ne oli tonne menossa. Jaha, epäsuoraan. Oi ei. Saatana, pionieriryhmä on 1000 pinnun päälle. Kaikki laukkusaaren läheiset yksiköt. Vetäytykää välittömästi. 1. Ajoneuvo, nouse, huon. Etuvasemmalla, Eko, 200. Minua tulitetaan. 2, 3. Ajoneuvosta nouskaa. No. Toimi silti tää lopputrikkeri. Jäi siltä tuhoamatta. Se ei ole hirveän hyvä juttu. Vähän niinku Kymenlaakso Savo-tyylistä tää East Borderi. 1.4:ssahan tuli sitten talvisotan yksiköt ja muut semmoista. Niitä voisi ehkä katsoa niinku ensi itsenäisyyspäivänä.
tulee vähän niinku sen edessä, eikä niinku ton tankin takana niinku aikaisemmin. Jaha. Oliko se sitten siinä? Enhän missään nimessä konekiväärimiä se ei tekisi oikeesti, mutta tässä täytyy toi triggeri saada laukeamaan vaan. Tuo varmaan toi korjausrekka taas kerran. Se on kelma. Tai sitten se on joku yksi tyyppi, mikä on elossa. Okei. Se oli siinä. Venäläiset lähtivät juuri siihen suuntaan perin taistelupanssarivaunua. Irtautukaa turva-alueelle välittömästi. 1, 6. Irti. 1, 6. Seuratkaa. 7, 6. Ulos ajoneuvosta. 6, valmis. Selvä. Tämä kotimaista. Missä olette? 7. Sijainnissa Daavid. Daavid. 3, 7. Okei. Okay. Tuli kolonna ja me vaan ammuttiin se siihen. Koordinaateissa Daavid, Jaakko, 3, 7. Ajonta 120 metriä. Pistäs viestiä päämajalle.
Selvä, pistän tiedon eteenpäin. Sanla. Ja LV217. Burning bridges. Okei, eli meidän täytyy vaan lataa se nyt takaisin ja... Kaikki menkää suuntaan kiviin kello 9. Ajoneuvosta nouskaa. Avoriviin. Kaikki menkää suuntaan. Puu kello 9. 3. Valmis. 4. Odotan. 5. Valmis. 2. Odotan. 6. Odotan. 7. Valmis. No niin, pojat. Nyt näytetään noille ryssille, kuka tämän sillan omistaa, perkele. Ja Honka onkin varmaan lukenut jo tehtäväannosta, mitä noille räjähteille pitää tehdä. Kaikki vaara, kaikki menkää suuntaan, rakennus kello 1. Edessä muutamat panssarivaunu 200. Kosketus 6, hyökätkää panssarivaunu. 6, hyökkään. 5, hyökätkää. Kello 12, tuntematon, maali 200. Kummat heittimet ampuu. Viisi, hyökkää. Suoraan edessä, vihollisen, V-800, 200. Kello 2, vihollisen, miehistökuljetuslaunu 200. Sotilas 100.
18 vihollisen sotilas 200. Viisi hyökkää KK-miehet. Kello 18 vihollisen sotilas 200. Suoraan edessä vihollisen sotilas 200. Kolme maali KK-mies. Okei, hän lensi. Viisi maali sotilas. Kello 11, sinkomies 50. Kaksi, David. Jaakko, 3, 7, vihollisen, sotilas, 50. 5, hyökätkää, sotilas, 7, hyökätkää, sotilas, 2, palatkaa muodostelmaan, 3, hyökätkää, upseeri. 7, hyökkään. 1, on kuollut. Sehän putos. 3, hyökkää. Tämä on, 2, osasto kuuluu komentoon, toistan, 2. Osasto kuuluu komentoon. Loppu. Missä olette? Kaikki. Siirtykää suuntaan. David, Bertta, 3, 5, 4. Eero, Anna, 3, 7. Sotilas, 200. Upseeri, on hoideltu. Se on tuhottu. Perkele, 7 on kaatunut. Mielestäni mä räjäytin kyllä se. No. Ei riittänyt räjähteet. Selvää. Okei. Teemme näin, koska algoritmi on muuttunut. Ammukset loppuun.